Tommi Välimaa, olen taas uuden kauden kynnyksen. Minkälaisen odotuksen on tässä kauteen? No, tosi kovilla odotuksilla, että parannettavaa on paljon ja lähdetään täysillä ensi kauteen. Joukkue on tuossa pikkuhiljaa siirtymässä jääharjoituksiin. Itse et ole mukana. Missä sitä johtuu? Tässä on nyt on pieniä loukkaantumisia tullut tässä kesän aikana ja nyt parannetaan ne kuntoon, että päästään sitten kauden avaukseen. Ensi viikolla olisi tarkoitus mennä jo vähän jälkikoittaa. Joukkue on aloittanut pelaa harjoituspeliä. Oletko kerinnyt itse käymään kattoon pelejä? En ole vielä kerinnyt, mutta tänään mennään kattoon Tapparaa vastaan peliä. Hyvää peliä varmaan on tuossa. Teillä on uusi valmennus Vesku ja Raipen myötä, niin kuinka sä oot itse kokenut tämän uuden valmennuksen mukaan tulla? Ihan hyvältä, että hyviä reenejä äijät vetänyt, että hyvillä palautuksilla, että ne on ainakin itselle tärkeitä, että pystyy sitten aina keskittyä paremmin sen seuraavaan reeniin, mutta hyvin on mun mielestä lähtenyt. Sitten mietitään aika pitkälti fyysisenä pelaajana ja se viime kausikin päättyi siihen tappeluun tuolla, niin koetko, että itse pystyt sytyttämään vähän tuota yleisöäkin tuossa pelin aikana? No, tarkoitus olisi ainakin yrittää sitä, että saada porukka syttyä, mutta sehän vähän riippuu omastakin fiilisestä, mutta aina yrittää vetää täysillä, niin kyllä sitä aina fiilistä tulee. Pienet tuuletukset perään eiköhän siitä. Mitäs, keitä pelaajia kannattaa seurata kuluvan kauden aikana Ilveksen joukkueesta? No niin, mä Jesse ainakin, että maagiset kädet ja ikinä ei tiedä mitä tulee eteen. Taitoa riittää vaikka muille jakaa. Ja sitten Sointua kannattaa myös seurata, että Sointu on ollut tosi pirteä ainakin noissa harjoituspeleissä. Komeisyydet oli kuulemma ollut tuolla Nokiallakin, että kannattaa seurata. Sulla on pitkä toi tausta A-junioreista ja Mestiksestä. Oliko usko ikinä koetuksella, kun ei liigapaikka meidän on taueta? Kyllä sitä välillä jo rupesi miettimään, että oliko tämä tässä, että lopulliseksi Mestiksyydäksi jää. Että kyllä sitten pikkuhiljaa rupesi tuossa, pelattiin viimeisiä playereita, pelasin legissä, rupesi menee hyvin toi pelit. Niin sinun takaraivassa pieni ajatus, että jos pääsisi jossain vaiheessa koittaa. Sitten kauden jälkeen tulikin Jukalta soittaa, että kiinnostako lähtee yrittämään. Kiitoksia Tommi ja onnea kauteen. Kiitos.